Tietääkö herra kenties, että olisi minun korkoilla pyöri? Oletko täysin varma asiasta? Herra on hyvä ja katsoo varauslista. Ota pyörän mukaan ja häivy. Tämä ei ole minun pyöräni. No kenenkäs sitten? Erään vanhan rouvan. Jos minä nyt kuitenkin tarkistaisin sen ajan. Kaikenlaisia jässiä. Mitä helvettiä? Kyllähän minä näen, että tässä on 18.30. No niinpä tosiaan. Kiitos. No niin. Mitä sinä nyt lukee? Oletteko te hullu? En, vaan minä. Mm-hmm. Teidän täytyy tietää yksi asia. Mikä? Minä asun täällä ja olen täällä silloin, kun minulle sopii. Understand? Kyllä. Voin lähteä pois heti. Ette te enää voi lähteä. Miten niin? Tehän tulitte jo. Saatte kokea vielä loputkin kaikesta tästä hauskasta. Aivan te rouva vanha miettinen. Mitä? Hän katosi jo pari viikkoa sitten. Oletteko te? Ei enää sanaakaan. Selvä, te olette kapteeni. Kiitos. Mistä hyvästä? Suu kiinni. Pidättekö musiikista? Totta kai, mutta en ymmärrä. Luuletteko te tosissanne, että minä jaksaisin viettää tällä saatana hikisessä tuvassa koko päivän ilman musiikkia? Luuletteko tosissanne niin? Vastatkaa Jumalalta. Olipas miehänyt ajattelematon. Mutta minulla olisi teille yksi kysymys. No äkkiä sitten. Mitä teitte rouva Miettiselle? En mitään sellaista, mitä en teille tulisi tekemään. Tarkoittaako tuo sitä, että minun pitäisi pelätä teitä? Voitte ajatella mitä tahdotte. Entä jos en suostu pelkäämään? Silloin tapaan teidät. Mutta mistä minä voin tietää, että teet sitä joka tapauksessa? Lopettakaa. En jaksa enää kuunnella tuota. Olette samanlainen kuin rouva Miettinen. Otat typeriä kysymyksiä perään. Kukaan tätä saa kuunnella? Voisinhan aivan hyvin olla vaikka psykiatri. Haluaisin kenties auttaa teitä poloista miesparkkaa pääsemään eroon tuommoista typeristä tunteista ja väkivallan osoituksista. En kuuntele tuota. Ymmärrätkö tolvana? En suostu kuuntelemaan. Teillä on vakavia henkisiä ongelmia. Asutte pyörävajassa. Vatsani on jo muutenkin sekaisin. Suu kiinni, minä sanon. Ymmärrätkö, saatana? Minusta tuntuu, että ette edes asu tässä talossa. Musiikki päälle nyt. Muistakaa tanssahdella rytmien tahtiin, tai minä lyön teitä vielä toisen ja kolmannenkin kerran. Ei mun täytyy saada tietää. Älkää nyt sekoittako. Kuunnelkaa rytmiä ja musiikkia. Kenties säästä. Tavoitteko te rouva miehensä? Pakkohan se oli. Hän ei suostunut vaihtamaan vuoroa. Hän ei antanut edes leikkiä hiekkalaatikossa. Älkää hyvä mies suhtaa tuossa. Voisitko musiikkia ottaa pieni? Hyvä antaa. Minä hiljennäisen koko ajan. Onko hyvä nyt? Oikein hyvä, mutta minulla on teille vielä muutama kysymys. Miksi? Minusta se tuntuu hyvältä ratkaisulta. Ymmärtäisin ehkä paremmin toisiamme. Hyvä. Mitä haluatte tietää? Oliko rouva Miettinen teidän äitinne? Oletteko te hänen poikansa Osmo Miettinen? Olen. Oletteko te se Osmo Miettinen, joka pakeni mielisairaalasta? Olen.
Te siis myönnät, että kidutetaan, kidnappasitte ja tapoitte äitinne raastin Jakoballe. Kyllä. Työsittekö Jakoballe hänen sieväkönsä? Niin syvälle, että hetki kuluttua on varmaan Bertanin kaunista nenäänhoitelusta. Kyllä. Tiennytkään, että tietäisitte, kuinka kaunis äitini nenäänhoitelu oli. Ilmeisesti katsotko vielä häntä sen jälkeen hetkisen. Ehkä hieman myös herkistelee. Kyllä se on totta. Sitten te piilotitte hänet jonnekin tuskissa. Ja teitte hänet itkemään yksin. Ehkä yritetään vielä saada viimeisen hellyydenosoituksen takaisin. Mutta äitini vain naurettelit päin naamu. Eikö näin ole asia? Kyllä, se on tosi. Kuinka haluatte tietää tämän kaiken? Siksi, koska meillä oli suhteen ja minä rakastin häntä. Mitä aiot seuraavaksi? Minulla on enää oikeastaan kaksi kysymystä jäljellä. Sen jälkeen mies on takaisin mielisairaalaan. Saat märättyä siellä koko loppuelämässä. Hyvä on. Mitä haluat tietää? Minne piilotit äitisi? Kylmäkellariin. Ja sitten vielä viimeinen kysymys. Hyvä on. Anna tulla. Etkä käyttänyt mitään vesuria tai moottoria, saa tapettua sen rakastamani naisen. Äitiksi. Yksinkertaisesti, paljotteliko hän? Miksi sinä minua luulet? Totta kai! Lähdetään. Onko pakko? Voin käyttää myös pumppuasi, jonka otin huomaamattomasti taskuttasi tanssin aikana. Ja saat uskoa, että käytän sitä, jos on tarvitsen. Joo, mennään. Kun mä suoraan auton, soitan sieltä apuvoimia uudella GSK-puhelimella. Ymmärrän. Muista, että tee virheitä matkalla sinne. Muuten puhkaisin ilmanpaineella tärykalvos. Ymmärrätkö?